No niin, nyt ollaan tässä Bauskassa ja ajettiin parkkiin tähän vähän ennen keskustaa. Tässä on tämmönen parkkipaikka ja tässä on tuo Bauskan linna, mihin olisi tarkoitus mennä. Lämpi keli on ihan mukavan näköistä ja tässä on joku tämmönen kahvila tässä parkkipaikalla sillasta kun tultiin yli, mutta ei ole auki nyt maanantaisin. Komea on tuo linnan ulkoasu. Komealla paikalla on linna tässä joen rannalla, eli tuosta tultiin sillasta yli ja sitten eteenpäin vähän matkaa, niin alkaisi varsinainen keskusta. Siellä on hienoja talojakin. Joessa on tosi vesi nyt aika alhaalla tähän vuoden aikaan. Ja tuolla on vanhempaa osaa, eli samalla paikalla on ollut vanhempi linna. Mutta siitäpä me kuullaan lisää. No niin, nyt ollaan tässä linnan sisäänkäynnissä ja meillä on mukana tuttu, täysin koulutettu matkaopas. Sanopas jotain, mihin ollaan menossa ja mitä tässä linnassa on. No tähän Bauskan linnaan mennään ja tässä on alun perin ollut Liivinmaan ritarikunnan linna 1400-luvulla tehty ja tämä uudemman näköinen, eli tuon vanhat rauniot näkyy tuolla vähän matkan päässä, niin tämä uudempi osa on sitten 1500-luvulla rakennettu ja niin tietenkin entisöitynyt tässä myöhemminkin sitten. Mutta tämä on ollut niin Liivinmaan liiton merkittävimpiä linnoja, kun täällä on ollut saksalaistyyppinen hallinto. Joo, ja hyvässä kunnossa näkyy. Joo. Niin kun nämä ristiretket alkoi tänne 1200-luvulla, niin Riikan piispa rekrytoi sitten kalpparitareita sotajoukoksi ja käännyttämisen avuksi. Ja sitten jossain vaiheessa nämä piispa joutui antaa sellaisen lupauksen, että 1/3 näistä valloituista maista nyt tulee tälle ritarikunnalle, josta sitten muodostui tämmöinen Liivinmaan liitto aikanaan. Ja tämä linna on sitten sen Liivinmaan liiton ritareiden perustama ja sen jälkeen kun tämä liitto purkautui, niin täällä on ollut Kuurinmaan ja Semigallian ruhtinaskunta, joka on tietenkin pitänyt majaansa täällä yhtenä keskuksena tässä ruhtinaskunnassa. Siinä on linnan pukuloistua. Kuin vanhoista elokuvista. Siinä on etuvarustuksellekin tommonen suojaus heti. Nykyään tuota voisi pitää jo perversion. Sama on tuossa toisessa. Tuommoiset rusettikoristeet laitettu. Tämä on muinainen LBGT, mikä puu. Siinä on vanhat korkokengätkin. 1599 luki tuossa. Tällä linnan alakerrassa on aseennäyttely. Onhan siinä monennäköistä. Tuossakin on tämmönen nuija, missä on kettingin pätkä, niin tommonen piikkipallo tuossa. Hurjia aseita ja miekkoja ja muita. Olisiko se 1600-luvulta, mutta on myös tuo pyssytkin ollut melkoisia. Nyt päästiin tänne asuntopuolelle, piti laittaa tossut jalkaan, että ei naarmutella lattioita, eli kenkien päälle tuli tämmöiset tossut. Tässä on vanhaa kaakelia tää lattia. Siinä on takka ja sitten on tää pöytäryhmä, missä on maustepurkkeja, eli tuossa on varmaan syöty ja tehty kaikki muukin. Ja sitten on sänky. Eli Herttuan makuuhuone oli tämä. Siinä on 2 hengen sänky ja potta on sängyn alla. Varsin pieniä on ollut ihmiset, että on tuossa 2 ihmistä matsunut, että meidän retkiautossakin on isompi peti. Yleensä se nukkuu
Vai jaa, siinä on 2 tyynyä. Niin. Silti se on lyhyt. On. Siinä on seuraava huone ja tuossa on komia kaakelihuone. Siinä on kirjoituspöytä. Joo, puut tulee tuommoinen arina, missä on valmiiksi puut päällä, eli siinä on tuommoiset koristeelliset tolpat vielä. Kynttilät taka-äärellä on tunnelmallinen maan hallitsija, eli tämä on iso alue ollut on Latviassa ja sitten menee pitkälle tuonne Liettuaan tähän ja vanha hallintoalue, mikä on kuulunut tähän. Sanotte, että tämä on hiekka-kalkkikiviseoksella pinnotettu nämä sisäosat ja maalattu kalkkimaalilla usein kertaan nämä seinät. Että se on ollut se tyyli ennen vanhaa, millä niitä on tehty. Semmoinen oli tuossa infossa mainittu. Ja täällä on seuraava huone. Täällä on oikein kunnon takka. Tää on ollut varmasti ruokasali vai onko? Juhlaruokasali, joo. Iso komia tanssisali on tässä, mutta takka on paljon pienempi kuin tuolla ruokasalissa. Että ehkä tässä on tanssiessa tullut niin paljon lämpöä kuin ollut väkiä. Että semmonen. Kun me ei katso. Ja nyt mentiin tänne vanhan linnan puolelle, eli tämä on se vanhempi osa, mitä on säilynyt, jonka paikalle tämä uusi on rakennettu, mutta täällä monen näköistä sitten. Vanhan linnan sisäpiha. Torni on kiivetty ja täältä voi katsella maisemia tämän vanhan linnan sisäpihalle ja kauemmaskin tähylle, että näkyykö vihollisia täällä suunnassa. Uuden linnan sisäpihan puolelle tästä näkymää. Tämmöisiä maisemia ja puolustusnäkymiä. Täällä tietysti joka torni on ollut miehitetty joka suuntaan. Ylhäältä tornista voi katsoa, kun tuolla lattiassa pyylyy kolmiulotteisesti tämän linnan kuvaa. Minkä näköistä on ollut. Tiedä erottuuko paljon kamerassa, mutta keskeltä auki tää torni tässä. Täytyy sanoa, että Bauskan linna menee suosituslistalle, eli nätti kompakti kohde. Ei liian iso kokoinen, että tarvitsisi koko päivää kiertää. Mutta ihan tässäkin aikaa menee, kun käy koko linnan läpi ja vähän tutustuu tuohon historiaan. Paikka on komea tässä mäen päällä, kyllä tosi hieno. Ja siellä on tykitkin puolustusasemissa valmiina. Mihinkäs suuntaan ne osoittaa? Itänaapuriin. Bauskan keskustaan pysähyttiin ja käydään nyt tuossa Bauskan Panimon olutkaupassa katsomassa. Tässähän se kyltti on. Tuolla on jotain matkamuistojakin oluen lisäksi näköjään. Porskeittoa ja espanjalaista ja viiniä. Ootko maistanut Bauskassa? On tumma on. No niin, Liettuan puolelle tultiin, että heilahti. Tultiin tuosta Bauskasta Virtsaihin, niin tämmöistä pienempää tietä ja saatiin nauttia hyvästä soratiestäkin 10 kilometriä. Oli kyllä melkoista kyytiä, mutta nyt ollaan taas asfaltilla ja sen takia ajettiin tästä ja ajettu päätietä tuosta vierestä, että kierrettiin 5 kilsaa tässä, niin koska nyt on se NATO-kokous tuolla Vilnassa tällä viikolla ja
tehostettu rajavalvonta, niin kyllä vain täälläkin pysäytettiin ja katsottiin auton rekisteriote, ajokortti, passit ja sitten kurkattiin vielä auton sisälle, että ei olla menossa NATO-huippukokoukseen. Mutta eihän me olla, kun me mennään tähän Pirtsaihin ja Pirtsai Campingsille. Ja kaveri Jarmo ajaa tuolla perässä moottoripyörällä ja niin hänellä on joku bed and breakfast, ei kun Airbnb-kämppä siellä Pirtsaissa, mutta yhdessä liikutaan siellä sitten. Katsotaan minkälainen on Pirtsai Campingi. Siellä ei ollut vapaita mökkejä yhtään, niin hän otti sitten Airbnb. Eli ilmeisesti aika paljon matkailijoita on nyt liikkeellä. Mutta tästä ei ole enää kuin parikymmentä kilsaa sinne Pirtsain campingille. Että pitäisi olla keskellä kaupunkia ja siitä meni taas joku valtava silta. Kehuttiin Liettuan pisimmäksi tai jotain vastaavaa kävelysiltaa, mutta luultavasti se nyt ei mikään mahdoton ole kuitenkaan niin isolla mittapuulla. Jees, mutta tästäpä me ajellaan. Käytiin syömässä tuossa Bauskassa ravintolassa ja hyvin herkulliset oli nää makkaraa kaveri söi siellä, mutta söi saslikkia ja tämän näköinen porsas saslikki. Siinä on tuommoista punasipulia ja vähän salaattia ja vähän perunoita ja tulipa nyt testattua tämmönenkin ruokavaihtoehto. Jees, mutta ei muuta kuin kohti Pirtsaita. Vähän on tää pieni tie, tämmönen monttunen, mutta ei tässä nyt pahasti reikiä ole. Se on vain tämmösiä pieniä heittoja. Vilja on kovin keltaista jo. Kaikki on niin kapeita. Pyöräilin tähän Pirtsain keskustaan ja siellä on nyt ilmeisesti kirkon menossa. En tiedä onko. 5 ihmistä istuu sisällä, ovet oli auki. Täällä on kyllä tyylinä täälläkin, että se kirkko on aina auki, että ihmiset pääsee. Tuossa onkin mukava leikata nurmikko tuosta. Tuossa on joku linnoitus varmaan, kun siinä on tuo tykit tuossa. Pirtsain linna, joo. Iltapyöräilyä täällä Pirtsain rannalla ja täällä menee tosi hieno tommonen rantaraitti, mikä kiertelee järven rantaa. Tuossa on tommonen vanha kirkkokin. Todella näyttävän näköinen. Puinen sulkakynä monumentti. Jees. Joo. Varsin komeen näköinen silta vie kävelysilta tuonne asuinalueellekin. Ei tuuleskele. Liettualaista asuinaluetta kuvataan nyt tätä minkälaista.